Desculpa, não tinha visto, tal. Tu pasta ko Espoo joukkue. Jypinä maailman torru oli 21. Ko Espoo joukkueella on 28. Jäi minuuttia Jypillä oli 4. Ko Espoo oli 8. Ko Espoo vastaan Jyppi pelissä, niin oli aika kiikkinen tuo peli. Jypasta K Espoo peli. Oli kiikeä peli kyllä mun mielestä. Peli oli aika kiikeä peli kyllä oli Jypillä. Meni jatko erälle ja peli päättyi 4-5. Hävikut Jyppi sai yhden pisteen saari tästä näin. Mutta Jypi maailman torro 21 ja Jypi vähän minuutin 4 minuuttia yhteensä. Nyt pitää puolustaa hyökkää. Hyvä, no okei, okay, puolustaa hyökkää. Niin okei, ei se mitään, Jyppi lahmii peliä. Puolustaa hyökkää, okei, ei se mitään. Siinä on ja tälleen. Niin. Puolustaa hyökkää, okei. Okay. Se on hyvä, okei, Jyppi pelaa hyvää peliä. Puolustaa hyökkää, Jyppi pelaa hyvää peliä. Ei siinä mitään. Jyppi pelaa hyvää peliä. Kyllä pelaa KSP vastaan, mutta KSP voitti Jypin ja Jyppi hävisi peliä, mutta mutta ei se mitään voi, että Jyppi pelaa hyvää peliä, puolustaa hyökkää, pelataan hyvää peliä, auttaa pelaa hyvää peliä, kyllä pelataan. Jyppi on rakennet, Jyppi pelaa hyvää peliä, pelaa hyvää peliä, Jyppi pelaa hyvää peliä, kyllä pelaukin. Jyppi pelaa hyvää peliä, pelaa, että Jyppi ei ole surkea peli, mutta Jyppi pelaa hyvää peliä, puolustaa hyökkää hyvin ja pelaa hyvin ja tällä, niin. Ei siinä mitään, Jyppi pelaa hyvää peliä, pelannut jo. Jyppi pelaa hyvää peliä, kyllä pelaa ja ei siinä, jos Jypillä on hyvä peli, Oulu Akkiga, Jypillä on 5-4, päätti peli ja Jyppi vastaa KSP vastaan, niin pelissä oli aika karkoa, oli aika tasainen, peli oli paha, peli kyllä Jyppi vastaa KSP vastaan. Tämä peli, mutta on hyvin vähän se, että Pippi pelaa hyvää peliä ja halutaan puolustaa hyvin. Okei, Jyppi pelaa ja puolustaa hyvin ja pelaa hyvää peliä ja pelaa, mutta Jypillä se peli, että Jyppi rakentaa peliä ja vaikka KSP, Jyppi pelaa hyvää peliä ja puolustaa hyvin. Se, että Jyppi pelaa hyvää peliä, pelaa yllä, pelaa hyvää peliä, pelaa ja ei siinä mitään, Jyppillä on hyvä peli ollut ja Jyppi pelaa hyvää peliä. Pelaa hyvää peliä, kyllä pelannut ja Jypillä, mutta Jyppi pelissä, että Jypillä pelaa hyvää peliä, pelaa ja ellei Jyppi pelaa hyvää peliä, pelaa hyvää peliä, kyllä pelaa ja miten, Jypillä on runko siellä 14 ja piste saali silloin 8 ja 7 peliä pelattu. Ja se, että Jypi pelaa hyvää peliä, pelaa Jypi pelaa hyvää peliä, kyllä pelaa. Ei ole surkea peli eikä huono peli, mutta Jypillä se ei kannata, Jypi pelaa hyvää peliä, pelaa kyllä hyvää peliä, mitä pelata, Jypi pelaa hyvää peliä, kyllä pelaa mun mielestä. Mutta Jypillä rakeilla, Jypi pelaa hyvää peliä, kyllä pelaa, Jypi pelaa hyvää peliä, ei siinä mitään. Jypillä rakeilla, hyvää peliä, rakeilla, Jypi pelaa hyvää peliä. Puolustaa hyökkää Jypiläistä, pelaa Jyppi hyvää peliä, Jyppi puolustaa hyökkää, okei Jypilä se rakennetaan, puolustaa hyökkää hyvin, okei, ei se mitään, ja pelataan hyvää peliä. Ja Jypi kannata Jypiläistä, Jyppi vastaa KSP joukkue vasta oltiin, ja peli päättyi 4-5, anteeksi, päättyi peli, ja Jyppi hävisi pelin jatkoajalla, mutta kiukka peli oli, ai kiukka peli kyllä Jypi kautta, kiukka peli kyllä. Jyppi pelaa hyvää peliä ja puolustaa hyvin ja hyökkää ja pelaa hyvin ja Jyppi varmaan hei oli 21 ja varmaan jäi minuutti Jypillä 4 minuuttia. Mutta se puolustaa hyökkää Jypillä vähän, mutta KSP puolustaa hyökkää, hyvin KSP. Ko Espoo puhutaan hyvää, puolustus hyökkäys on hyvä niillä kyllä, mutta
Siitä Jypi rakenee vähän karkautuu. Tää peli on aika hyvä Jypi kannalta. Jyppi on vähän kulaa peli Jypillä. Kulaa peli hyvin nyt. Jyppi on nyt vähän ottanut ohjat käsiin ja laittanut hyvin nää pelit sulumaan Jypille. Ja Jyppi pelaa hyvää peliä. Pelataan nyt pelataan hyvää peliä kyllä pelattu. Ja ei se mitään. Jyppi pelaa hyvää peliä. Ja se, että Jyp vastaa KSPoon ja vastaa, niin Jypillä se puolustus hyökkää, Jypillä se hyvä puolustus hyökkää, Jypillä että nyt pelaa hyvää peliä, puolustus hyökkää, okei, Jypillä se peli pelaa, pelataan hyvää peliä, aina puolustus hyökkää, mutta Jypillä se rakenne, että Jypillä ja nyt pelaa hyvää peliä, kyllä pelaa ja puhutaan hyvin, mutta Jypillä se rakenne, että pelaa Jyppi hyvää peliä ja huono peliä. Ei Jypillä ei ole surkea peli ollut ollenkaan, Jypi on hyvä peli, oli tässä kautta, nyt vastaa KSPoa vastaan ja kotipeli vielä ja melkein voitto kotiin, mutta sitä hävittiin, melkein hävittiin, mutta ei se mitään. Peli on peli ja yksi piste saali ja Jypillä on nyt kahdeksan pisteen, Jypillä on kahdeksan pisteen saalissa, nyt Jypillä on kahdeksan pisteestä ja kyllä se on Jyppi vielä, että pärjää ja pelissä pärjää Jyppi vastaan KSPoo. Vieraana oli KSPoo ja aika keukka peli. Tänäkin on peli Jypillä. Ja vasta Jyppi pelaa tänään. Ei ole ollut se. Mutta Jyppi pelaa hyvää peliä. Jyppi, mutta Jyppi lasee peli kakkeena. Jyppi pelaa hyvää peliä. Puolustus hyökkää on hyvin ja pitää puolustaa hyökkää. Mutta ei vähän se on hyvä peli oli Jyppi aika tossa. Ja että Jyppi pelaa hyvää peliä ja puolustus hyvää ja pelaa hyvää peliä ja sillä lailla. Mutta Jypillä on tänään peli. Ja se on Tappara vastaan Jyppi tänään. Tappara vastaan Jyppi on tänään. Tappara vastaan Jyppi on tänään ottelu. Miten ottelu päättyy ottelu tänään? Tappara vastaan Jyppi ottelu päättyy. Sitä ei osaa sanoa. Päättyykö hyvin vai huonosti? Sitä ei osaa sanoa ennen kuin peli alkaa. Tässä on viietä. Siinä on vielä aikaa noin pari minuuttia enää ei hirveästi aikaa oo. Tänään on pelipäivä. Tappara vastaa Tappara vastaa Jyppi. Tänään vieraan peli. Miten käy Jypille? Mennään Tampereen pelaa Tampereen joukkueen vastaan nyt tänään taas kerran Tapparan pelannut Jyppi vastaan kyllä. Otetaanpa täällä meidän viino Jyppi pelaa Tappaa pelannut 21.9. Ei ole syyskuun pelannut Tappaa pelannut. Ekaa kertaa pelaa Tappara. Nyt on Tappira-peli. Tällä hetkellä. Eli se, että Jyppi pelaa hyvää peliä puolustaa ja hyötää. Neljä kotipeliä on tässä ollut. Joo. Jyppi pelaa hyvää peliä, mutta miten Jypille käy? Muuten Jyppi vastaa KSPoa peliä. Oli aika tiukka peli. Kyllä Jyppi hävi peli, mutta ei voi minkään. Peli on peliä, mutta yksi saali, piste saati, yksi piste saali. Ja Jypillä on nyt kahdetaan pistettä saalikautta. Ja Jyppi ei ole viimeisenä saalikautta tällä hetkellä ole.
Se on pääasia. Voi mä kerron, joka viimeinen jalka on viimeinen. Viposia karkaus on. Jukuri on viimeisiä. Ja Viposia Jukuri on ihan viimeinen ja pelaamassa. Jukuri on viimeinen ja Jyp on 14. Ja Jypin pelannut 7 peliä, pelannut 2 voittoa, 2 tappiota ja 3 häviötä. 8 pistettä. Jypillä. Eli tällä hetkellä Jyppi pelaa aika hyvää peliä, 2 voittoa, 2 tappiota ja 3 häviötä. Eli suuri piirtein tälleen menee Jypillä mennyt, nyt meidän pelit mennyt. Mutta pelit on aika kiivaa se ollut nää pelin Jypin kannalta. Jyppi pelaa aika hyvää peliä pelannut ja Jyppi pelaa edelleen hyvää peliä pelaa. Ei ole surkea peli eikä huono peli Jypin kannalta. Jyppi pelaa hyvää peliä, että Jyppi pelaa kunnon peliä pelataan, että halutaan voittaa, halutaan hävitä, mutta Jypillä se, että Jyppi voittaa varmaan tänään Tappara, mutta ei voi tietää. Se näkee tänään, miten Jypille käy. Mutta joo. Ei enempää siitä, puhutaan Jypiltä lisää taas sitten kerran tästä sitten, kun peli on pelattu vielä. Ja mä lupetan siitä. Mutta joo, tästä Jypiltä enempää puhutakaan enää, kun Jyp vastaa. Kiekko Espoo. Peli päättyy 4-5. Ja tänään on peli Tappara vastaan Jyppi tänään. Miten pelikä käy, ei yhtään tietä, mutta katsotaan käy hyvin ai huonossa. Moi moi kaikille ja tää on Jypin merkintä. Moikka!